Monet suomalaisyritykset hakevat jalansijaa arabimaiden ja Afrikan markkinoille. Yksi onnistujista on porilainen Sampo Rosenlew, joka on Algeriassa mahtitekijä leikkuupuimureiden tuotannossa. Suomalais-algerialainen yhteisyritys valmistaa noin 500 puimuria vuodessa. Suomalaista osaamista Pohjois-Afrikassa. Sampo Rosenlewin ja paikallisen yhtiökumppanin leikkuupuimuria ajetaan viljapellolle Algerian maaseudulla. Nyt ei tosin ole puima-aika, mutta yhtiön puimuri on tullut jo töissäkin testatuksi. Une moissonneuse batteuse finlandaise, c'est une moissonneuse de génération nouvelle en Algérie. Elle est bonne. Porilainen Sampo Rosenlew kiinnostui Algerian markkinoista jo 2000-luvun alkuvuosina. Pitkälliset neuvottelut johtivat lopulta tulokseen noin vuosi sitten, ja nyt yhtiön leikkuupuimureita valmistetaan Sidi Bel Abbesin kaupungissa. Sampo Rosenlew perusti Algerian valtion ja kokopanotehtaan kanssa yhteisyrityksen, jossa Sampon osuus on 38%. Puimurit kootaan Algeriassa pääasiassa suomalaisista osista. C'est une machine qui est adaptée au climat algérien et adaptée au sol algérien aussi. Tehtailla duunarit ovat tyytyväisiä. Merkitsee hän suomalaisyrityksen tulo työpaikkoja. حاجة مليحة ماذا بينا لي فيلون يجوا عندنا ومرحبا بهم راهم عندنا هنا في الجزائر مرحبا بهم. Puimureita Sidi Bel Abbesissa on tehty 60-luvulta alkaen, mutta vanhentuneella teknologialla. Uudella tuotteella tehtaan nykyjohto tähtää myös vientiin. Nous sommes la seule entreprise au niveau maghrébin, arabe et africain. La seule entreprise de fabrication de moissonneuses batteuses. Donc ça c'est très important. Ja tässä tuotantolinjan viimeinen piste eli laadunvalvonta. Kone on tarkistettu ja valmis vietäväksi töihin pellolle johonkin osaan Algerian maaseutua. Myyntityötä helpottaa se, että öljymaa Algeria tukee puimurin ostajia 40% tukiaisilla. Valtion tarkoitus on nostaa hunningolle ajautunut maatalous jaloilleen ja tehdä maan ruoantuotannosta omavaraista. Myös tehtaan johdolla on suuria suunnitelmia. Sampo Rosenlew, nous voulons créer la même société qui est au niveau de Sampo Rosenlew à Pori, nous voulons la créer ici en Algérie. Et cette société ne va pas se limiter au montage. C'est une société en termes de production, d'usinage, de fabrication et tout, et de montage. Sampo Rosenlew puolestaan etsii jalansijaa muuallakin kehittyvillä markkinoilla. Aasiaan, Azerbaidžaniin se myy puimureita jo nyt, ja markkinoille se pyrkii myös Irakissa, Iranissa ja Sudanissa.